Suomalaisessa kulttuurissa suoraan asiaan meneminen ja rehellinen keskustelu saunassa muodostavat suomalaisen viestinnän ytimen, joka perustuu sisuun, selkeyteen ja aitoon läsnäoloon. Tämä yhdistelmä tekee arjesta helpompaa rakentaa vahvempia suhteita ja säästää henkistä energiaa tehokkaasti. Suomessa sanat ovat kuin rahaa pankissa. Niitä ei tuhlaa turhaan kaunisteluihin, kiertelyyn tai täytesanoihin, sillä se nähdään ajan ja toisen älykkyyden kunnioittamattomuutena. Sisu, tuo suomalainen sisukkuuden henki, kannustaa meitä olemaan rehellisiä ja ytimekkäitä jopa vaikeissa tilanteissa. Tämä suoruus ei ole töykeyttä. Se on korkeinta kohteliaisuutta, koska se antaa toiselle selkeyden ja mahdollisuuden reagoida aidosti ilman arvauksia. Monet ihmiset pelkäävät suoraan puhumista, koska he eivät halua vaikuttaa töykeiltä. Tämä pelko kannattaa unohtaa kokonaan. Suomalaisessa kulttuurissa rehellisyys on ystävällisyyden korkein muoto. Kun sanot asian suoraan, annat toiselle arvokkaimman lahjan, totuuden ja selkeyden. Ennen kuin aloitat keskustelun, pysähdy hetkeksi. Mietit tarkkaan, mikä on viestisi ydin. Jos saisit sanoa vain yhden lauseen ennen kuin hissin ovi sulkeutuu, mikä se olisi? Tuo lause on viestisi selkäranka. Kaikki muu on ylimääräistä kuorta, joka voidaan poistaa. Poista kaikki täytesanat, jotka heikentävät viestiä. Ilmaukset kuten luulen, että ehkä meidän pitäisi harkita tai minusta tuntuu hieman ovat kuin sumua, joka hämärtää selkeän näkymän. Käytä sen sijaan vahvoja, lyhyitä ja varmasti kuulostavia lauseita. Esimerkiksi älä sano, että mietin, voisimmeko siirtää kokousta, koska olen hieman kiireinen. Sano suoraan, tarvitsen siirtää kokouksen huomiseen, jotta saan raportin valmiiksi. Hiljaisuudella on erityinen voima suomalaisessa viestinnässä. Kun olet esittänyt ytimekkään viestisi, pysähdy täysin. Älä täytä hiljaisuutta turhilla selityksillä tai jatkoilla. Anna toiselle aikaa prosessoida sanomaasi. Hiljaisuus ei ole epämukavaa, vaan se antaa tilaa ajatuksille ja syvemmälle ymmärrykselle, aivan kuten hiljainen hetki talvisessa metsässä. Kun annat palautetta tai kritiikkiä, pidä se aina objektiivisena ja asiaan keskittyvänä. Keskity faktoihin, älä koskaan henkilöön. Sen sijaan, että sanoisit teet työtä huolimattomasti, sano raportista puuttuu 3 tärkeää lukua edelliseltä kuukaudelta. Tällä tavoin vältyt hyökkäämästä ja pysyt puhtaassa totuudessa. Pyynnöt ja toiveet kannattaa esittää mahdollisimman suoraan. Kahvilassa et sanoisi, jos ei haittaa, niin saisinko kahvia. Sano vain 1 musta kahvi, kiitos. Samoin työelämässä ja arjessa kerro selkeästi, mitä tarvitset ja miksi tarvitset sitä. Tämä osoittaa, että tiedät, mitä haluat ja luotat toisen kykyyn vastata. Tämän tavan omaksuessasi huomaat suuren muutoksen, se rakentaa syvää luottamusta. Kun sanot kyllä, se tarkoittaa kyllä. Kun sanot ei, se tarkoittaa ei. Ei ole piilotettuja merkityksiä tai arvauksia. Ihmiset tietävät, että voivat luottaa sanaasi täysin. Tämä tekee kaikista suhteista kevyempiä, tehokkaampia ja miellyttävämpiä. Aluksi suora puhuminen voi aiheuttaa syyllisyyden tunnetta, koska monet ovat oppineet kiertämään asioita suojellakseen toisten tunteita. Kysy itseltäsi rehellisesti, suojeletko todella toista vai omaa mukavuuttasi. Suoruus on rohkeaa ja aikuista käyttäytymistä, joka kunnioittaa toisen älyä ja kypsyyttä. Hyvä käytännön työkalu on 3 hengityksen sääntö ennen tärkeää keskustelua. Ensimmäisellä hengityksellä vapauta ylimääräiset tunteet. Toisella hengityksellä tiivistä ydinasian. 3. hengityksellä valitse yksinkertaisimmat ja selkeimmät sanat. Aloita aina pääviestillä. Anna syyt ja lisätiedot vasta sen jälkeen, jos ne ovat todella tarpeellisia. Esimerkiksi älä aloita, koska tie oli ruuhkainen ja autoni hajosi. Sano suoraan, saavuin myöhässä, koska autoni hajosi. Viestintä ei ole pelkästään sanoja. Kehonkielen tulee olla johdonmukainen viestin kanssa. Pidä ryhti rentona, mutta vankkana, katso suoraan silmiin ystävällisesti ilman liiallista elehtimistä. Tämä vahvistaa viestisi uskottavuutta ja osoittaa, että hallitset täysin, mitä sanot. Suora viestintä säästää valtavasti henkistä energiaa päivittäin. Sinun ei enää tarvitse muistella, miten kierrätit asioita eri ihmisille. Totuus on yksi ja helppo muistaa. Elämä yksinkertaistuu merkittävästi, aivan kuten skandinaavinen sisustus, jossa on vain tarpeelliset ja toimivat esineet. Tämä kaikki saavuttaa täyden potentiaalinsa ja kauneimman muotonsa perinteisessä suomalaisessa saunassa. Sauna ei ole vain peseytymispaikka, vaan syvä kansallinen perinne, jossa suomalainen suoruus ja aito kohtaaminen kukoistavat parhaiten. Kun istut lauteilla lämpimässä höyryssä, kaikki sosiaaliset naamarit ja roolit putoavat pois. Ihmiset ovat tasa-arvoisia, alasti ja rehellisiä. Juuri siksi keskustelu saunassa on niin luonnollista, suoraa ja vapauttavaa.
Tutkimukset osoittavat, että saunominen alentaa stressihormoni kortisolin tasoa kehossa jopa 30%. Tämä fysiologinen rentoutuminen tekee mielestä avoimemman ja keskustelusta syvällisemmän kuin missään muussa ympäristössä. Monet ulkomaalaiset ihmettelevät, miten helposti tärkeät ja henkilökohtaiset aiheet nousevat esiin saunassa. Suomessa tiedetään hyvin, että monia merkittäviä päätöksiä ja ratkaisuja syntyy juuri lauteilla, ei neuvottelupöydissä. Saunakeskustelussa ei tarvita pitkää alkulämmittelyä tai kohteliaisuuksia. Voit aloittaa suoraan asiaan. Hiljaisuus on luonnollinen osa saunakokemusta, eikä sitä tarvitse täyttää turhalla puheella. Kun joku esittää asian, vastaa rehellisesti ja ytimekkäästi. Keskity täysin toiseen ihmiseen. Jätä puhelin pois kokonaan, sillä se rikkoo pyhän tunnelman. Saunakeskustelun suurin arvo on luottamuksen ja aidon yhteyden rakentamisessa. Kun puhut suoraan ilman pelkoa tuomitsemisesta tai väärinymmärryksestä, suhteet vahvistuvat syvästi. Säännöllinen yhdessä saunominen parantaa sosiaalista hyvinvointia ja vähentää yksinäisyyden tunnetta merkittävästi. Se on käytännöllinen työkalu arjen ongelmien ratkaisemiseen. Monet suomalaiset ovat löytäneet ratkaisun vaikeisiin tilanteisiin tai tehneet tärkeitä päätöksiä juuri saunan lämpimässä höyryssä, koska mieli on vapaa ja sanat tulevat helposti. Käytännössä saunakeskustelussa kannattaa muistaa muutama perussääntö. Pidä ääni matalana ja rauhallisena. Älä pakota aihetta, jos toinen haluaa olla hiljaa. Ole valmis kuuntelemaan aidosti, sillä suoruus toimii aina molempiin suuntiin. Kun tuot esiin oman mielipiteesi, sano se selkeästi mutta kunnioittavasti. Kun harjoittelet suoraa viestintää sekä arjessa että saunassa, huomaat, että tyyli leviää luonnollisesti myös ympärilläsi oleviin ihmisiin. Luot uudenlaisen viestintäkulttuurin, jossa kokoukset ovat lyhyempiä, viestit selkeämpiä ja ymmärrys parempaa. Elämästä tulee sujuvampaa ja vähemmän stressaavaa. Esimerkiksi helsinkiläinen Matti oppi tämän muutoksen. Aikaisemmin hän kierteli palautteissaan pelätessään loukata muita. Kun hän alkoi käyttää suoraa tapaa myös saunakeskusteluissa, hänen kollegansa kiittivät häntä selkeydestä, joka säästi aikaa ja paransi työtä. Sama pätee saunaan, kun puhut suoraan lauteilla, ihmiset arvostavat rehellisyyttäsi ja palaavat mielellään keskustelemaan uudelleen. Suomalaiset ovat lämpimiä ja välittäviä ihmisiä, mutta tämä lämpö näkyy teoissa, rehellisyydessä ja yhteisissä hiljaisissa hetkissä saunassa, ei turhissa sanoissa. Kun omaksut suoran ja saunassa kukoistavan viestinnän, tulet aidommaksi versioksi itsestäsi. Elämä muuttuu kevyemmäksi, selkeämmäksi ja merkityksellisemmäksi. Vähemmän on usein enemmän, ja suomalainen tapa osoittaa tämän kauniisti sekä sanoissa että saunan höyryssä. Tämä suomalainen tapa, suora viestintä yhdistettynä saunahetkiin, on älykäs ja tehokas tapa parantaa sekä työelämää että henkilökohtaisia suhteita. Se opettaa läsnäoloa, rehellisyyttä ja aitoa kohtaamista. Kokeile näitä tapoja säännöllisesti. Aloita pienistä asioista arjessa ja varaa aikaa saunomiselle läheistesi kanssa. Huomaat pian, miten stressi vähenee, päätöksenteko nopeutuu, luottamus kasvaa ja elämänlaatu paranee selvästi. Vastaa kyllä tai ei selkeästi kutsuihin. Kerro mielipiteesi suoraan illallisella. Pyydä sitä, mitä tarvitset, ilman pitkää alkuselvitystä. Vie ystäväsi tai perheesi saunaan ja anna keskustelun virrata luonnollisesti. Tämä taito tekee arjestasi sujuvampaa joka päivä. Kokoukset lyhenevät, viestit selkiytyvät, väärinkäsitykset vähenevät ja ihmissuhteet syvenevät. Suomalainen saunakeskustelu yhdistettynä suoraan viestintään ei ole vain perinne, vaan älykäs elämäntapa, joka tuo selkeyttä, rentoutta ja voimaa elämään. Kokeile tätä lähestymistapaa jo tänään. Se on yksi tehokkaimmista tavoista tehdä elämästä helpompaa ja onnellisempaa suomalaisella tavalla.